Marine Le Pen on jo voittaja. Hän on onnistunut siirtämään puolueensa kohti keskiluokkaa ja tehnyt siitä hyväksyttävämpää. Hänen edustamansa asiat, immigraatio, integraatio ja islam, on hyvin vahvasti esillä tässäkin kampanjassa. Emmanuel Macron esittää itsensä systeemin vastaisena. Hän tulee puolueen ulkopuolelta ja hänen kampanjansa on hyvin amerikkalaistyyppisen. Kannattajat ovat ennen kaikkea faneja ja eivät minkään puolueen jäseniä tai eivät hänen puolueensa jäseniä. Vaalien jälkeen poliittinen kulttuuri muuttuu siten, että perinteiset puolueet joutuvat uudistumaan. Todennäköisesti retoriikasta ja politiikasta tulee aggressiivisempaa, joka näkyi eilen esimerkiksi presidentin vaalien debatissa.